Mä oon Manni Henkka Lohjalta ja laji on pyöräilykelaus. Sitä ollaan tässä jo monta vuotta harrastettu ja kanssa aika monta vuotta kilpailtukin ja menestytty ihan kohtalaisesti. Meillä on pyöräilykelauksen samat matkat kuin juoksuissa, eli satasesta maratoniin. Sen verran voi sanoa, että satasesta neloseen menee juoksijat pikkasen kovempaa, mutta sitten sen jälkeen menee kelaat jo ihan oma vauhti, että maratoni on kelauksessa menty 1:12 esim. Eli siinä kelaat käy jo suihkussa ja syömässä, kun juoksee vasta tulee maaliin. Kustannukset pyöräilykelauksessa on aika kovia, että yksi takavanne maksaa aina 750 €, ja niitä pitää olla 2 kappaletta, ja etuvanne maksaa 500 €, ja runko on sen 3 tonnia, ja kelaushanskat on kanssa tyyriitä. Jenkeissä pitää tilaa, että ne maksaa aina 100 € kappale, ja kumit maksaa, kisakumit on sen 100 € kappale, ja niitä pitää olla 3 kappaletta tuolissa, että se on tyyris laji, mutta ei onneksi niin kallis kuin joku formula. Parasta on varmasti nopeus, että mullakin on jo vauhdit pyörisivät 30 kilsan huitteella, että ne on, siinä saa jo vähän mennä. Se on se paras juttu, että pääsee kisaamaan ja reissaamaan ja se on se hyvä porukka aina ympärillä ja kyllä se on se koko kokonaisuus siinä ratkaisee. Mä oon 6-lapsisesta perheestä, joten kilpailu tulee se kotipuolesta aika kovana jo. Että, ja rutiini ja kaikki on tässä vuosien varrella aina vahvistunut ja parantunut ja se on se sama juttu melkein aina, miten se kilpailu valmistellaan ja siihen mennään ja sitten toivon mukaan perillään.